koska Lassi ei ole koskaan pilkkynyt. Mä halusin opettaa sitä, miten pilkitään. Ja totta kai lisätä vähän siihen pientä haastetta. No niin, Lassi. Nyt alkaa pilkkijumppa. Vähän kaivat tosta ja sitten kairaat aukkoja ja sitten... Siis tästä vaan. Siitä vaan. Siinä on hyvä kohta. Mä näin psyikala. Niin sieltä niitä tulee niitä. Onko täällä mukaan jäätä jos? Pelkkä avannon tekeminen, niin pistettiin vähän siihen vauhtia Lassille, niin saatiin siitä treeni aikaiseksi. Eikö tuo jää jo? No siinä näyttää olevan jäätä jo. Kyllä me päästään vielä tänään pilkkimään tällä tahilla. Kato. Kyllä siellä vettä on, hyvät ihmiset. Kyllä. Tulisiko meille se 2 kilon siikat? Aika yllättävää oli, että Lassi sai siihen kairattuani avan. Ja nyt lähdetään kaivamaan. Vähän. Onki sinne ja mato sinne ja... No ja sit, eikö sitä näin tästä tälleen näin? Peruspilkkiminen on aika rauhallista hommaa yleensä, mutta mä totesin, että jätetään ne penkit sivuun ja käytetään se aika hyödyksi ja et saa Lassi oikeesti siihen kesäkuntoon. Ei pitäis puristaa sinne. Noista, mutta en muista myös tää pilkkiminen, eihän me muuten saa mitään syötävää illaksi. Täällä on ihan loistava kans. Yksikään irrotsina. Aina vähän ja vaihdetaan sitten kättä ja toisella kädellä kanssa. Vähän pidä kroppaa suorempana, niin tulee tasaisemmin tonne vatsaliaksi näin. Lankka. Ei tarvi jalkoja nostaa nyt ollenkaan, tehdään helpompi versio. Vaan täältä.